Hei vaan kaikille ja tervetuloa taas minipelimaanantaihin. Tällä kertaa me olemme täällä Hive MC:ssä ja mennään pelaamaan tuota Music Masterissa. Mennäänpäs heti mukaan tonne, mennään tuohon, missä eniten porukka. Tää alkaakin ihan tästä kohta. Siis tosiaan tää Music Masters on siis semmonen vähän niinku Guitar Hero, mutta Minecraftissa. Ja pitää siis tuolla tommoset kitarat niin sanotusti ja niihin me sitten mennään ja siellä pitää sitten napsutella tuolla oikealla hiiren painikkeella oikeaa väriä. Me Mikon kanssa ollaan tässä melko hyviä ainakin omasta mielestäni, että me ollaan voitettu jo aika monta kierrosta tätä, kun me ollaan pelattu, mutta se riippuu tietenkin biisistä. Tossa on niinku 3 easyä muistaakseni ja sitten on 2 normaalia ja sitten 1 hankala ja se hankala on tosi hankala. Mutta tässä en ehtinyt nyt äänestää tuota. Okei, tän tuli nyt siis joululauluja nähtävästi. Katsotaan. En ole tässä biisissä kovin hyvää, mutta tässä tietenkin on myös ihan tuurista kiinni, että minkälaisia pelaajia tulee ja mikä biisi. Ei kyllä enää joulu, että tänne biisi voisi kyllä vaihtaa johonkin muuhun, mutta on toi oikealla oleva pankki muuttuu keltaiseksi. Voi painaa tuota kontrollia. Mä en oikein tiedä mitä siitä tapahtuu, mutta en nyt oo edes leaderboardilla. Hei, nyt mä oon tuolla 5. Keskittyminen. Taas voit mennä kontrollia. Äsken kun mä tossa testailin taas, kun ei pitkään aikaan pelannut, niin mä jopa voitin, että mä tulin 3. Jee! Laitetaan tosta vielä. GG! Tää on tosiaan aika uusi peli täällä Hivessä ja tää on semmosessa paikassa kuin Arcade. Se näyttää tosiaan täältä, tuolla niin stämpin näköinen. Hei! Tän näköinen paikka ja vois kyllä mennä pelaamaan vielä uudestaan. Katsotaan taas, tossa on eniten porukkaa. Sitä 40 sekuntia. Tossa tosiaan näkyy tossa noin reunassa noin miten me ollaan pärjätty, niin me ollaan voitettu jopa 9 kertaa. Mutta aina me ollaan melkeinpä oltu tuolla leaderboardilla siinä 5 parhaan joukossa, että täällä olisi parkouria näin, että voi tehdä, jos tää kauhean kauan aikaa odottaa, mutta mennä yhtä hyvää parkouraamaan, että ei kiitos. Hei, pitää äänestää biisiä, apua. Pump the Club on kaikista parhain biisi, tietysti se tulee. Siinä mä oon saanut myös full kompua. Tää on yksi mun lempparipeleistä, ihan kaikista minipeleistä, mitä me ollaan servereillä pelattu. Tää on tosi mukava ja uniikki, en mä ikinä nähnyt tätä missään muualla tällaista peliä. Ja noi kappaleetkin on tosi hyviä. Tässä tosiaan sitten tulee tutoriaali, jos ei ole pelannut, että se neuvoo sitten mitä pitää tehdä, jos se
Enneo Rock the House tuli siis. Tämäkin oli niitä normaaleja mun mielestä, oliko jopa easy. Mä itse tykkään pitää tässä näiden värien kohdalla tota hiirtä, mutta sitä ei välttämättä tarvitse pitää siinä, että voi pitää vähän tuolla kauempanakin. Kuunnelkaa niitä biisejä, ihan ei huippuja. Mä oon voitolla. Please anna mun voittaa. Mä oon niitä yksiä harvoja noita minipelejä, missä me ollaan oikeesti aika hyviä omastakin mielestä. Vaikka aina ei saakaan full comboa. Mä voitin! GG. Ikinä muista katsoa toita paljon, kun mä en saa noita prosentteja tehtyä, mutta... Pitäisikö käydä vielä pelaamassa kolmas erä? Tää on niin aika lyhkäisiä kuitenkin sitten se siihen nähen, että pitää odottaa tuolla... täällä aulassa jonkin aikaa, mutta sitten kun pääsee pelaamaan, niin nämä kierrokset on aika lyhkäisiä. Hampurilaista. Pitäisikö yrittää tuota parkouria tässä? Mä en kyllä yhtään hyvä, mä en edes pääse tätä ekkaa hyppyä. No niin, jee. Joo, en kokeile. 30 sekuntia. Tässä on tämmöset, nämä, miksi näitä nyt sanotaan, preserve plateit, josta kuuluu sit näin ääntä, kun näistä painaa. Tosi kiva yksityiskohta täällä. Viisi sekuntia. Mä unohdin taas äänestää biisiä. No, ihan sama. Eipä yllätyksenä ainakin, mikä tuolla. Tän ajanhan se periaatteessa on yllätys, mikä tulee, mutta... Mulla on oikeastaan ihan sama, mikä biisi tulisi, mutta... Toivottavasti se ei kuitenkaan olisi se hankala. Ikinä pääset tuonne. Miten näitä joita ihmiset pääsee tästä? Hyppääkö ne tämän kasvin kautta tai jotain, en tiedä. No niin, ja peli alkaa. 3, 2, 1. Jolly Christmas taas. Nyt ei tullut sitä mun lempibiisiä ollenkaan, mutta... Hyvin alkanut tämä. Voi ei! Se lakiitti tosi paljon. Mä tuolla
leaderboardilla kuitenkin. Harmittaa nyt se alkiminen, mutta eihän sinne mitään voi. Tulin mä taas kolmanneksi. Juu. Kahdesti Sunshine pisteet tuo ensimmäinen. No nyt mä katon ton siis 93.85%. GG. Siinäpä oli tämänkertainen minipeli maanantai. Toivottavasti tykkäsit ja tuli ihmeessä pelaamaan tämän Music Mastersia. Tämä on tosi mukava ja addiktoiduttavaa. Siis eipä tässä nyt muuta, jos haluat ehdottaa mitä minipeliä me voitais mennä Mikon kanssa pelaamaan, niin ehdota tonne kommentteihin ja eipä tässä muuta kuin heippa!